siis aina haluan tehdä sitä, ei ikinä ollut mielessä, että mä haluan tehdä mitään muuta. Että siis ihan sitä 3-4-vuotiaasta asti olen halunnut olla futari ja vieläkin haluan olla futari. Varmaan eka kosketus oli joskus 3-vuotiaana, kun veli aloitti, joka on 3 vuotta vanhempi, se aloitti silloin 5-vuotiaana, rupesi pelaamaan jalkapalloa, niin mä olin siellä kentän laidalla, potki papan tai äitin kanssa palloa, ja sitten 4-vuotiaana mä kysyin, että vois mä niinku mennä itsekin pelaamaan. Äiti ei halunnut, että se luulee, että mä oon vielä liian nuori, mutta isä heitti mut sinne sen reeneihin, ja siitä se lähti. Että... Sanotaan, että Miku on semmoinen justi, että jos se rupeaa jotain tekemään, ja siis haluaa tehdä sen, niin sehän tekee sitä niin kuin 110%. Eli se ei siis, niin jos päättää, että se haluaa oppia jonkun asian, niin se tekee sen sitten kanssa. Et se on niin kuin hyvin määrätietoinen sitten näissä asioissa, mutta muuten se on semmoinen vähän hömeli. Olikohan Miko 9-vuotias, kun se sai ponnauteltua 100, ja se edelliselle valmentajalle Jussi Heimolle sitten niin kehu siitä, että hän on 100 saanut ponnauteltua, ja Jussi sitten siinä vähän koiraleukanakin sanoi, että jos ponnauttelet 1000, niin hän ostaa sulle jätski. No Miko sitten 9-vuotiaana reenasi niin kauan ja pappa 45 minuuttia laski tuo pihalla, että se sai 1001 ponnauteltua. Ja sen jälkeen se itse soitti Jussille ja sanoi, että Miko täällä terve, että nyt mä ponnauttelin se 1000. Ja seuraavan kerran kaupunkikentällä niin Jussi toi se iso jättistuuti sille sitten. Että. Kyllähän se sitten vasta se todellisuus tuli, kun nämä ammattilaisia kanssa scoutit tuli sitten niin kyselee Mikosta, että siinä vaiheessa se vasta niin kuin tavallaan se todellisuus tuli niin kuin ilmi, että ilmeisesti hän on lahjakas jalkapalloilija. Ja äiti sanoi, että se on joko koko porukka tai ei ketään. Että ne muutti tietenkin Englantiin mun tueksi sinne jalkapallouran takia, että ei sitä voi enempää kiitollinen olla, että ne on tukenut. Ja tietenkin kaikki kausimaksut ja nappiksen ostot ja ynnä muuta semmoitteet, että on aina ollut siinä vierellä. No ammattilaisena on tietenkin tosi vaativaa, että sun pitää olla tiettyyn aikaan tietyssä paikkaa monta päivää viikossa. Ja siellä on kaikki on oikeastaan tosi säännöllistä. Sä syöt tähän aikaan, sulla on reenit tähän aikaan, sä menet kotiin tähän aikaan. Että siinä mielessä se on tosi säännöllistä se arki. Ja se on vaativaa kanssa, kun sulla on tietenkin joukkuekaveri, jotka vaatii sulta ja ottaa sulta hyviä pelejä. Ja valmentajat vaatii, perhe siinä mielessä vaatii. Ja sä itse vaadit sulta itsellästä paljon, kun sä reenät ja pelaat. No siis sanotaan tämä. Tämä on äitin vastaus. Niin, totta kai, ainahan sä oot omista lapsistasi vähän huolissaan, mutta toisaalta mä luotan niin kuin Mikoon. Miko on hirveänkin järkevä nuori mies. Mikollahan oli niin kuin pallon paras kaveri, sehän oli pallon kanssa niin kuin käytännössä aina. Eli jos miettii niin kuin Mikon uraa, niin Mikohan on niin kuin itsestään tehnyt jalkapalloilijan, ei kukaan valmentaja tai mikään seuraa. Tämä on niin kuin se fakta kuitenkin. Joo, se on tosi suuri kunnia päästä pelaamaan Suomen maaotteluita ja pistää Suomi-paita päälle ja testaa itteensä hyviä maajoukkoita vastaan yksilöinä ja joukkueena, että katsoo missä mennään muita vastaan. Ja se on aina ylpeä hetki mulle ja mun perheelle, kun saa kutsut maajoukkueeseen ja pääsee pelaamaan näitä hyviä otteluita muita maita vastaan.